Hei taas, meitsi on Pakpa, ja nyt on suossa peliä nimeltä Sever, eli kaivo. Ja tää on mietoa kauhua, ja mä voisin äkkiä tsiikata, mitä täällä on. Okei, täällä ei oo mitään interesting, ledudioita. Nothing interesting. Muuta kuin, että me ollaan nyt täällä tunnelissa. Mä en pääse tonne enää takaisin. Voiks kävellä eteenpäin? Meillä on probleemous. Tämä mies, hän kävelee... Okei. Eli nähtävästi tässä pelissä mä en pääse eteenpäin. Hetkonen, tässä on nyt jotain mätää. Zetalla eteenpäin. Onko todellakaan liikuttu Zetalla eteenpäin? Mitä ihmettä? Ei, nyt se liikkuu niinku sen pitää. Perfecto! Laitetaan skloppu päälle. Mistä mä tiedän, onko se päällä? Noniin. Ei täällä näin. Me ollaan jostain kumman syystä menty tällaiseen kaivosysteemiin. Ja mä en tiedä. Kai täällä on kiva olla ja tuoksuu hyvälle ja silleen. Ja tätä ovea ei saa auki nähtävästi. Siellä näyttäisi olla, mutta se on mikä? Mä kuulin äänen. Se on kynttilä. Miksi toi käsi menee tuohon noin? Ranne näyttää tosi oudolta. No anyways, näyttää ranne oudolta tai ei. Mä en meistä se paikka vaikka maksettais pääse. No tietenkin mä pääsen. Mitä? Hei, tytsy, come back. Eli täällä on niinku vankiselli, mihin on ilmeisesti joku on ollut täällä aika monta. Iiuu. Onks se elos vielä? Se on elos. He's alive. Meidän pitää antaa siihen ruokaa tai jotain. Hän kärsii. Mulla ei ole sydäntä katsoa kärsivää hiirtä, rottaa. Ja sit siellä on hieno Slender-piirustus. Täällä on vissi joku tyttö ollut. Mitäs tyttö on yllättynyt tonne? No mitäs täällä? Siinä on joku kiva piirustus, nallekarhu, vähän ruokaa. Sit täällä on tällainen kiva pupu ja verta patjalla ja... Sevle, I'm... Mikä sours jotain. Mä menen täältä näin. Hei tyttö, mä tuun sun... Mä oisin tohtu tuossa sun mukaan. Mä en pääs sun mukaan. Tällaiseen mädäntyneelle. No mä toi... Joku on avannut mulle oven! Yay! Thank you, girly goo! Mitä checkpoint? Okei, peli tallentaa. You know what does this mean? Hello, girly goo! Miksi sä juokset täällä? Onks täällä jotain hirviöi? Kuka sulki oven? Anteeksi, mitä? Joku sulki oven. Mä en luota tähän. Ei, se tyttö tuli täältä. Ja siellä tytöllä oli oikein ovia kaikki. Tai jotain. Mistä tyttö oikein tuli? Niin se tuli täältä. Pääseks mä tänne? Mä pääsen tänne. Täällä on, mä katsoin äsken, että täällä on lintuja, mutta täällä on jotain paperipaloja, jotka on laitettu tällä tavalla tänne. Tämä näyttää hyvin creepiltä. Taas tää tallentaa. Not good, yeah. Täällä on tällainen, mikä sinä sanoa? Mä missasin jotain. No missä sen tai ei? Täällä on key! Mitä? Oh no! Oh no! Oh no! Key! Come back! Come back to me! Mä en tiennyt, että mä voin ottaa siitä kiinni. Tolla tavalla. Mun ei pitänyt heittää. Mä oon aivan sama. Typerä pupu! Jää sitten... Oh my god! Okei, mä säikähdin. Mä säikään, niin mikä toi on? Se ei oo mikään, se on kynttilä. Oh my, mä sain slaakin niin sanotusti. Mä säikään. Ei, mä en pääse tohon suuntaan, missä se likka meni. Tietenkään mä en pääse sinne päin, mun pitää mennä tänne. Ja jos mä tarvitsen sen avaimen, niin mä huudan, koska se avain... Mä tarvitsen sen avaimen, oh my god, mä tarvitsen sen avaimen, joka on vahingossa heitin. Mä en tiennyt, että mä otan sen sillä tavalla käteen. Eli mitenkäs mä saan tuon avaimen tuolta? Mulla ei näy mitään kursoria tai mitään. Voiko tässä pelissä hyppiä? Tai ehkä mä luodaan checkpointin, niin mä saan sen. Mutta tää ottaa koko peli alusta. No niin, nyt se key on siinä. No niin, key. Nyt sä et enää pääse multa pakoon. Ja mä en säikähdä niitä lintuja enää. Turha yrittää uudelleen. Mä en oo niin säikkiä, että mä säikähtäisin kahta kertaa samaa asiaa. Taskulamppu päälle. Noin, mulla on tää key nytten mukana. Tää tuntuu jotenkin pimeämmältä kuin äsken, vaikka kuvittelenko mä. En tiedä, mulla on tää avain. Oh my, mä oon täällä tän tyttelin kanssa. Oh, panda doo. Hello. Hello. Jaha. Jaha. Mhm.
Mhm. Miltä tuntuu, mä peitän sun silmät? Älä katso minua, stupido. Don't look at me. No, täällä mennään kummituslinnaan niin sanotusti. Onkohan tää yhtä päheä kuin... Ai, toi sattui lihaksiin. Mä just sanoin, että onko tää yhtä päheä kuin mun Minecraftin kummituslinna, mutta voin sanoa, että tämä voitti jo. Tämä voitti jo 6-0 sen. Ai, Samara Morgan referenssi vai? Hei, le dev chest puvae. Mä en ymmärrä. Okei, okay, Samara Morgan incoming. I don't like these. Hello. Kukaan ei tule minnekään. Siis, eiks mun pidäkään tehdä täällä mitään? Okei. Okay. I'm out here. Mä sanoin, että se Samara Morgan tulee sieltä. Mä sanoin. Hei. Ei tarvitse päästä tommosia ääniä. Se TV... Mitä? Tähän tuli ovi. Tässä ei ollut äsken ovea. Se teleportas ovi. Okei. Okay. No mitä? Hei, I don't like this. Mä taidan juosta se... Run for it. Hello, mitä? Okei, okay, hello, tyttö, mitä? Tyttö, sä oot creepy-diipi. Mitä? Toi tyttö on pelottava, onko se riivattu? Tää taas tallentaa tää peli, ui. Oh, se menee seinää pitkin siellä. Okei, tyttö, I don't like you anymore. Älä mene seinää pitkin. Joo, se on hieno, hieno osata tämmösiä asioita, mutta... Mutta... Oh, joku sammuttaa valoja. Run! Run! Run for your life! Mä en tiedä, onko mulla kiire. Mä juoksen täällä ja panikoin mielessäni. Okei, mä en saa ovea auki. Mua pelottaa. Ovi ei auennu. Hei game, mua vähän niinku nyt creepandeeraa semisti. Pääsis mä tänne? Mä en pääse sinne. Mitä mun pitää tehdä? Game. Onks täällä purkeissa jotain salaisuuksia, mystisiä? Pitäis mun mennä takaisinpäin vai mitä on pitää tehdä? Tää ei aukee, joku naureskelee. Täällä naureskelee ihmisiä. Tää ei voi painaa tai mitä. Okei, mä kävelen tänne päin. Ai, kiva! Tänne... Toi ei kuulosta hyvältä. Aha. Meidän Samara Morganimme menee siellä taas. Mä juoksen hänen perässänsä. Eli mä en tiedä, mitä mä tein äsken väärin tai oikein, mutta mun pitää ilmeisesti sen sijaan, että mä jään kiljumaan paikalleni, niin mun pitää mennä näin. Taskulappu päälle, kiitos. Siis mun pitää juo... I can't take it, se tulee mun perässä! Kuunnelkaa tätä ääntä! Okei. Okei, okay. That is so weird. Oh my god, mä säikärin sua taas ruikkupää. Ruikkupää. Okei, okay, niin... Ai siinä on... Jasso, tässä on 2 ovea. Koittaapa nyt vielä uudelleen. Mä koitin väärästä ovesta äsken. Vielä uusi yritys 10 ja sitten me ollaan Dazzo Dinso, mä joon nopeata. Noin. Ja I'm ready for Dios! Tule vain! Mä en edes näe sua. Tuo takanapäin loistaa valo, joten miksi mä menen tänne päin? Se on niinku hyvä kysymys, miksi mä menen tänne? Ovi on auki! Ovi is open! I'm out here, siellä takanapäin loisti valo. Miksi mun pitää tänne päin mennä? Se on tosi hämäävää. Mä en luota enää, ettei se on mun perässä. Mä en niinku luota siihen yhtään. No niin, Vai di Okei, se on Okei, se on tonne random ja hauska kauhupeli. Ei tää oli niinku kauhua ja samalla tää oli huumoria. I like it. Kauhussa pitää olla huumoria. Tai en mä tiedä, onko siinä huumoria. Taisi olla minä, joka teki siitä huumoria tai jotain. Mutta I don't know, toivottavasti tykkää sitten. Muistakaa painaa mattiin. Muistakaa painaa tilausnappulaa. Ja kanavalta löytyy 1800 plus pelivideota. Tältä näin se olisi heippaa.